Tervetuloa moottoriveneurheilun pariin. Kilpailukausi 99 S850 luokan kilpailukaudesta kertoo tämä tarina, ja se on tosi. Joku on valmiina jo kiiloitustakin varten. Toisilla hiukan keskeneräisempää, siinä Kalle Putkosen vene. Tässä Anders Forsström tiimi ja esiin tuleva selkä taitaa olla monelle moottoriveneurheilun ystäville Ripa Painio siinä tulee morjastamaan. Siinä Anders Forsströmin vene. Jollakin on vielä hiukan enemmän puuhaa kuin toisilla. Tässä yksi kauden tulokkaista, eli Jyrki Tapio, Porvoon mies. Arto Landén ja niin kuin mainoksesta näkyy, töpseli on irti. Ripa Painion tiimin veneet ovat valmiina, niin isän kuin tyttärenkin. Ja siinä sitten Puulasportin mies, eli Jouko Paasonen. Jim Takman ja katteet irti. Kenneth Söderström hallitseva mestari ja ensimmäinen startti ollaan Vääksyssä. Ja katsokaa mitä tapahtuu. Onko mestari numero 26? Koneet vaikenevat. Siinä 34 Tom Blomqvist. Vierellään hallitseva suomenmestari numero 26 Kenneth Söderström. Sitten Anders Forsström. Ja mitä tapahtuu? Hallitseva mestari ottaa aavistuslähdön. Ja näin hän joutuu pysäyttämään koneensa ja muut lähtevät lentään täällä Vääksyssä ensimmäisessä kauden 99 SM-startissa. Keli on todella hieno. Se suosii veneilyä, se suosii moottoriveneilyä, tietysti myös purjeveneilyä. Ihana kesä taitaa olla tulossa. Ensimmäinen poiju. Ja kuka sieltä tulee ensimmäisenä? Punainen vene. Onko se Forsström? Onko se Jim Takman? Onko se Jouko Paasonen? Se nähdään aivan hetken kuluttua. Ja kärjessä tulee Sipoon mies numero 63 Anders Forsström. Sitten Jim Takman ja valkoinen vene oli Jouni Falin, joka nousi hienosti sieltä. Ja siinä menee vasta sitten Jouko Paasonen, mutta nostaa sijoitustaan kaiken aikaa. Ja kärjessä tulee siinä Forsström edelleen. Takman aivan imussa. Kaksikko on karannut muilta. Jouni Falin, Porvoon mies valkoisessa veneessään. Tässä numero 61. Ja tässä tulee sitten Ulle Martin. Ja sieltä tulee Kenneth Söderström. Söderströmillä on ongelmia. Hallitseva mestari ei tunnu olevan vedossa tänään ainakaan ensimmäisessä erässä. Siellä Jyrki Tapio. Hiukan ongelmia ja aika laajat ajolinjat. Ja sieltä tulee sitten jo Jim Takman, vierellään Ripa Painio. Ja näin ensimmäisen erän voittoon ja kausi alkaa mahtavasti. Sipoon Jim Takman numero 22. Ja sitten ollaankin jo toisessa erässä. Jälleen Forsström tulee kärjessä. Takman toisena. Sitten siellä on Arto Landén. Mitä tapahtuu? Ulkoa tulee vihreä vene. Se täytyy olla Tom Blomqvist, joka törmää vauhdilla siinä Arto Landénin veneeseen numero 88. Turvamiehistö tulee välittömästi paikalle. Ja tällä kertaa tästä selvitään onneksi vain taloudellisilla vahingoilla. Molemmat kuljettajat selviävät fyysisesti varsin pienin vammoin ja ovat myöhemmin kesällä mukana. Katsotaan vielä kerran, mitä siinä tapahtuu. Blomqvistelee tuolta ulkoa, menettää hallinnan ja törmää täydellä vauhdilla tuohon Landénin veneeseen ja Landén tekee elämänsä sukelluksen. Mutta niin kuin sanottu, vahingot ovat pääosin vain taloudellisia, ehkä hieman henkisiäkin. Ja niin kuin näette, muut kilpailijat, he hallitsevat hermonsa tuossa ja väistävät todella hienosti. Se kertoo ammattitaitoisesta kilvanajosta. Uusinta startti, ja nyt Kenneth Söderströmkin saa sitten startin lähtee viereltä. Ja Ulle Martin näytti olevan siinä Söderströmin vierellä, mutta katsotaan, miten tässä tulee tapahtumaan.
Ollaan siis ensimmäisessä SM-osakilpailussa. Paikka on Vääksy, yksi Suomen kauneimpia kesäpaikkoja. Ja jälleen sieltä tullaan sitten 4 rinnan. 2 punaista, 3. punaisia ulkona, 5 venettä aivan rinnakkain ja kuka tulee kärjessä? Onko se? Se on Anders Forsström, sitten Jim Takman. Ja jälleen hienosti sisältä tulee siellä valkoisävenäjä Palin, ulkopuolella on Söderström ja sitten Jouko Paasonen. Ja Kenneth Söderström tulee tässä. Sitten Jouko Paasonen. Ja täällä siinä meni Kutkonen, Vainio ja täältä tulee sitten Anders Forsström ja ruutulipulle ja näin on tämä kisa ajettu. Ja niin käy, että Jim Takman ottaa ensimmäisen osakilpailun voiton tasapisteillä Anders Forsströmin kanssa, mutta nopein eräaika ratkaisee. Anders Forsström on 2, eli Sipoo miehille kaksoisvoittoko? Ei. Sipooseen 3. voitto. Mitä se tietääkään tälle kesälle? Sillä MM-kisatkin ovat Suomessa tällä kaudella ja ne ovat vielä edessä. Ja sitten sipoolaisten omat painot. Kumpi ui? Takman, mutta sitten siellä uivat molemmat, eli tasapisteissä ja molemmat ui. Saa nähdä, miten kausi tulee päättymään. Ollaan seuraavassa osakilpailussa, joka ajettiin Pellingin maisemissa. Eli mentiin tuonne sipoolaisten, porvoolaisten kotivesille. Siinä laskettiin Forsströmin venettä vesille. Tässä Jyrki Tapion vene numero 31, porvoolaiskuljettaja. Teknisiä ongelmia oli Tapiolla hiukan tuolla. Ja saas nähdä, jatkuvatko ne tässä kisassa. Toivotaan, että mies pääsisi niistä eroon. ...61. Jouni Falin, joka ensimmäisessä kilpailussa sai 6 pistettä. Voittaja saa SM-kilpailusta aina 15, toinen 12, 3 10, 4 8 ja 5 6 pistettä. Ja Falin oli siis 5. Kauden aikana ajetaan 5 osakilpailua ja 4 parhaan osakilpailunsa tulokset saa kukin kilpailija laskea edukseen, kun siinä lasketaan hallitsevan Suomen mestari Porvoon Kenneth Söderströmin kilpailulaitetta vesille. Numero 35, driver Ulle Martti. Sipoon miehiä myös. Ensimmäistä osakilpailusta 1 piste. Saapa nähdä, tuleeko täällä sitten enemmän. Siinä sitten keltainen vene. Siinä kuljettaja. Elikkä Kaunotar Espoosta Meripainio. Kokenut kuljettaja. Ja odottaa siinä omaa kilpailulaitettaan. Painion tallin keltaiset värit. Ja ammattiautoa löytyy myöskin tuon ohjaukseen. Siinä Ripapainion vene numero 3, elikkä Meripainion isäpappa. Ja tässä herra Painio sitten odottamassa veneeseensä pääsyä. Kun samaan aikaan sitten tulee kuviin numero 22, Jim Takman, Vääksyn uimari. Uiko Takman täälläkin? Saapa nähdä. 66 on nuoren veneilijän Kalle Putkosen vene, mutta onnet eivät tällä kaudella ole olleet kohdallaan. Ja Pellingin ensimmäinen startti. Takman, Forsström, Kenneth Söderström, Sipoon kova kolmikko, Jouni Falin, Meripainio, Ripapainio, Ulle Martti, Kalle Putkonen. Ja sitten mennään. Sitten mennään ja lähdetään rajusti liikkeelle. Kuka ottaa paalupaikan? Ja mennään vauhdilla. Todella vauhdikkaasti. Ollaan siis Pellingissä kauden toisessa SM-osakilpailussa.
Starttisuora tuntuu pitkältä, mutta ensimmäisenä sieltä tulee kuitenkin Anders Forsström ja Jim Takman. Sitten taitaa tulla sieltä Meeri Painio, Jouni Fahlin, Kalle Putkonen, Kenneth Söderström ja tuo on sitten Ripa Painio, Ulle Martin ja Jyrki Tapio oli siellä sitten seuraavana. Ja kärjessä tulee Anders Forsström, joka siis jakoi voiton tuolla Vääksyssä. Oli Vääksyn kakkonen, mutta siihen hyytyy Forsström ja Jim Takman siirtyy johtoon. Forsströmillä teknistä epäonnea ja näin Forsström joutuu katselemaan, miten Jouni Fahlin siirtyy siitä. Samoin Painio, Kenneth Söderström, kaikki menevät kohti SM-pisteitä. Vain Anders Forsström on joukosta poissa. Ja tässä tulee hurjaa kyytiä. Jim Takman. Ja siellä vasta tulee sitten kakkosena oleva Jouni Fahlin. Ja mennään siis tätä Bellingin ensimmäistä erää. Kenneth Söderström tulee seuraavana. Sitten tullaan Painion väreissä. Ja niin kuin näette, siellä on tehty voltti, sillä katteet ovat irti tuolla. Ja se oli Meeri Painio. Ja siinä menee Jyrki Tapio 31. Meeri Painio teki todella rajut voltit tuolla, mutta tulette näkemään tytön vielä mukana tämänkin kauden kisoissa. Kalle Putkonen numero 66 ja teknisiä ongelmia on. Ulle Martin tulee sieltä Sipoon vihreä-valkoisessa. Ja tämän erän hän kuittaa, niin kuin varmasti arvaattekin, Jim Takman. Ja kävisikö niin, että Takman ottaa sitten täällä Sipooseen Bellingissä voiton. Järjestäjänähän on kuitenkin oma kotiseura, eli Guarana Motorselska. Taistelu Suomen mestaruudesta jatkuu. Seuraava kilpailu tulee olemaan aikanaan Hirvensalmella, eli mennään tuonne sisämaalle. Sitten Haikko ja Imatra. Ja Suomessa ajetaan siis myös maailmanmestaruuskilpailu elokuun puolivälissä. Ja siihen tietysti jokainen suomalainen haluaa tähdätä täydellä tahdillaan ja panostaa kaikkensa, mikäpä hienompaa. Toinen erä. Ja niin kuin näette lähtöjärjestystä, Takman voitti ensimmäisen, sitten oli Fahlin, Söderström, Ripa Painio. Eli erään startataan edellisen erän tulosten perusteella sitten Kalle Putkonen, Ulle Martin ja Jyrki Tapio. Siinä siis starttijärjestys toiseen erään. Ja täällä sitten Anders Forsström, joka joutui keskeyttämään. Ja taas mennään rajusti. Sisärataan tietenkin hyvä etu, mutta seuratkaanpa nyt tarkasti mitä tapahtuu, sillä nyt tulee jälleen yksi urheilu niin. Seuratkaa nimenomaan siellä sisemmällä radalla ajavia Fahlinia ja Takman. Fahlin kääntää siitä, samoin kääntää Takman sinne perään ja he tulevat ylivoimassa johdossa. Mutta, herrat käänsivät pojua liian aikaisin. Ja, det är sport det. Säger det där i Sippo Porko också. Jag tror så. Ja tässä vaiheessa herrat kyllä sitten itsekin alkavat huomata, että ei helkkari, ei noin pitkää etumatkaa voi saada, jos ajetaan oikein, sillä muut tulevat vasta täällä. Ja näin kävi, että siinä sisäradan kuljettajat menivät hiukan vipuun ja täältä tulee erän todellinen kärki tässä vaiheessa, eli Anders Forsström, mutta mitä tapahtuu? Forsström jatkaa kärjessä vai jatkaa? Kyllä, ainakin toistaiseksi. Onko Forsström päässyt teknistä ongelmista eroon? Se nähdään täällä Bellingissä. Toivotaan, sillä epäonni, vaikka se urheiluun jollakin tavalla kuuluukin, ei se kellekään suotavaa. Forsström jälkeen. Söderström rajusti perässä. Sipolaiset peräkkäin. Sitten tulee Ripa Painio. Kalle Putkonen.
Ja minne hävisi Jyrki Tapio? Siinä tulee nimittäin Ulle Martti. Ja taas tullaan vauhdilla. Ja nyt sieltä tulevat varmaankin sitten jo herrat Fahlin ja Takman. He tulevat radalta pois. Ovat hiukan lämmittäneet konetta, niin kuin näette, ajavat suoraan varikolle. Kone tuonne veneisiinhän on myöskin puhelinyhteys, eli herrat ovat saaneet tietoja, huomasivat varmasti itsekin, että tuli ajettua väärin. Kun kärjessä viilettää Sipoon punainen susi tässä numerolla 63, Anders Forsström. Mitä? Näyttää siltä, että jotain on jälleen vialla. Söderström tulee toiseen. Voi olla, että näin väärin, mutta jotenkin näyttää niin kuin tuolla pojilla. Sitten olisiko sitten ajovirhe. Minusta näytti niin kuin kaikki ei olisi tuolla aivan kohdallaan tuolla Anders Forsströmin ajopelissä. Poveria ikään kuin puuttuisi hiukan tuosta pojilta lähdettäessä. Ulle Marttiis. Tämän kauden uusi sipoolaiskuljettaja. Ja siinä tulee jälleen Forsström. Kulkeeko kohti erävoittoa? Ei kulje, siinä toteutuu urheilijan painajainen, väittäisin minä. Katsokaa miten Kenneth Söderström tulee tuolta ulkoa ohi heittämällä. Anders Forsströmillä on teknisiä ongelmia ja hallitseva Suomen mestari siirtyy kärkeen. Kenneth Söderström. Siinä ripa painaa. Kalle Putkonen perässä. Ja kaiken kaikkiaan tämän Pellingin osakilpailun lopputuloksissa päästään aika hämmästyttävään yhteistulokseen. Tämän erän Kenneth Söderström kuitenkin kuittaa aivan mainiosti. Näette tuossa veneen kyljessä mainiosti näkyvät nuo ohjausvaijerit, jotka ovat tuossa veneen ulkopuolella. Jyrki Tapio meni siinä ja siellä tulee omaa taisteluaan keltainen vene, Ripa Painio ja vierellään Kalle Putkonen. Olisivatko Putkosen tekniset ongelmat ohi, sillä lahjoja on, taitoa on. Ulle Martin on uusi kuljettaja, mutta ajaa ainakin minun mielestäni todella mainiosti. Mitä mieltä sinä olet? Ja täällä tullaan varsin rauhallista vauhtia. Siellä tulee yksi tämän päivän epäonnen sotureista, mutta kenties aurinko paistaa vielä joskus tähänkin risukasaan. Kun Kenneth Söderström, hallitseva Suomen mestari, menee siis kotiseuransa kisassa kohti voittoa, ainakin tässä erässä. Ja näin siis siinä Jyrki Tapio antaa hienosti tilaa Ulle Martinille. Martin parataan sijoitustaan tuolta Väksyn osakilpailusta, se on varmaa tässä kilpailussa. Ja hän on siis numero 35, Sipoon Ulle Martin. Ja siellä tulee tämän erän voittaja, eli Kenneth Söderström. Ja koska meillä on hiukan rajallinen kuvamateriaali, mennään kuitenkin tämän kisan lopullisiin tuloksiin. Kenneth Söderström ajoi lopunkin Pellingin kisasta varsin mainiosti ja sijoittui siellä toiseksi kaiken kaikkiaan, eli otti 12 SM-pistettä. 15 pinnaa otti kuitenkin Jim Takman, joka voitti siellä viimeiset erät, vaikka tuossa toisessa erässä hiukan tekikin sanottaisiinko hölmön temput. Kolmantena oli Kalle Putkonen, joka vihdoin pääsi epäonnistaan eroon, otti 10 pinnaa. Ja neljäntenä oli Jouni Fahlin, eli Porvoon mies, joka kulkee kohti hyvää kautta.
Tässä tulee Ulle Martin, joka sai siis 4 pinnaa, kun ensimmäistä kilpailusta tuli vain 1 piste. Seuraava osakilpailu tullaan ajamaan Hirvensalmella. Ja sieltä meillä ikävä kyllä ei ole tähän kuvamateriaalia, mutta tässä siis tämän kisan kakkonen vielä kerran. Hallitseva suomenmestari Kenneth Söderström, joka varmasti haluaa pistää muut tosi tiukille tuolla Hirvensalmella. Nälkä oman suomenmestaruuden uusimiseen on varmasti tiukka. Siinä oli kisan 3. Kalle Putkonen ja tässä ripapainio numero 3. Ja me saamme kuviin vielä kerran tuolta kisan 2, eli siinä hallitseva suomenmestari Kenneth Söderström. Ja sitten mennäänkin noihin Hirvensalmen tapahtumiin. No kyllä se kohtalainen. Siellä vei voiton tämä mies, eli Jyväskylän veneseuran Puulasport-mies, eli Jouko Paasonen, 15 pinnaa. Toisena oli sielläkin Kenneth Söderström, numero 12. Anteeksi, numero 26. Sen sijaan Anders Forsström ei saanut pistettä. Kolmantena oli Hirvensalmella Jouni Falin kilpailu, pitkä kisa. 1 erä ajetaan ja sillä ratkaistaan nuo SM-pisteet täällä Hotelli Haikko Grand Prixssä kaudella 99. Siinä Jim Takman, 1 ehdokas Suomen mestariksi, takanaan 2 osakilpailuvoittoa. Hirvensalmelta ei kuitenkaan tullut pistettä, sillä siellä Takman esitti sipoolaiset voltit, mutta vene on saatu kuntoon. Ja kuten sanottu, 1 kilpailu jää pois loppulaskennassa, eli 5 osakilpailusta 4 parasta otetaan huomioon, eli Takmanilla vielä täydet mahdollisuudet vaikkapa Suomen mestariksi. Mutta tämän osakilpailun voitosta Takman ei ainakaan tällä hetkellä näytä taistelevan, mutta kisoja on jäljellä ja Jim Takman on rautainen kuljettaja. Painakaa mieleenne numero 22. Siinä 1 lahjakas kuljettaja, 66, Kalle Putkonen. Mutta tekniset ongelmat tuntuvat Kallea vaivaavan tällä hetkellä. Ei oikein liiku tuo vene sillä tavalla varmasti, kun Kallea himottaisi. Ja kun ei tekniikka ole aivan kohdallaan, niin sitten tuo ajolinjojen hakukin on vähän sitten et ja annat, vai miten se sanottaisi, po sippos proket. Ja taistelu tämän kilpailun voitosta jatkuu edelleen rajuna, niin kuin näette, Kalle Putkonen ohitetaan siellä kierroksella. Häntä ohittaa siinä juuri Anders Forsström, joka on tuolla kuvan ulkopuolella vasemmassa reunassa. Ulle Martin on ohitettu kierroksella. Ja tässä kuitenkin otetaan Putkosta lähikuvaa, kun Anders Forsström tulee ulkokautta ja ohittaa siinä Kalle Putkosen. Putkonen antaa herrasmiesmäisesti tilaa. Nuori, mutta kokenut kuljettaja on Kalle Putkonen ja merittäjä veneurheilussa riittää jo ennen tätäkin kautta. Toivottavasti niitä kertyy vielä nuorelle miehelle lisääkin. Samoin kuin tälle herralle Ulle Martin. Mainiosti kautensa aloittanut sipoolaiskuljettaja. Mutta kuka vie tämän kisan voiton? Onko se Kenneth Söderström vai Jouni Falin? Olisipa hienoa kotivesillään Falin kotiseuran kilpailu. Ja miten mahtavaa sellainen olisi kuitata omilla kotivesillä. Ja nyt pannaan miehestä mittaa ottaen, sillä tämä on laakista poikki. Ei ajeta 3 erää eikä 4 erää, vaan ajetaan 15 minuuttia ja 2 kierrosta. Ja se, joka on ruutulipulla, se on Haikon herra ja Hermanni. Ja näin, seuratkaapa tarkkaan mitä tapahtuu. Siinä Söderström. Falin sisäpuolella, katsokaa miten Falin keinattaa siinä. Ja saman tien menee ohitse. Raju ohitus. Tässä nähdään tämän kilpailun ratkaisu. Vai nähdäänkö? Kuvaajamme Heikki Pajunen oli jälleen mainiosti pelissä mukana lähikuvaa, jos tuo oli kilpailun ratkaisu. Mutta nyt Jouni Falin on lähempänä unelmansa toteutumista kuin koskaan. Elikkä Hotelli Haikko Grand Prix voitto. Voitto kotivesillä. Se oli se mahtavaa. Kierroksia ei ole montaa jäljellä. Ja Falin tietää sen. Sen tietää Kenneth Söderström, joka tulee siellä. Elikkä erotatte veneet helposti. Falin tuo valkoinen vene, Söderström tuo vihreä vene.
Ja nähtiinkö tuossa äsken siis tämän kauden 99 Haikko Grand Prix ratkaisu? Jouni Falin ei varmasti tule antamaan kotivesillään helposti periksi, mutta ei kyllä sitä tee myöskään Sipoon mies, eli hallitseva Suomen mestari numero 26 Kenneth Söderström. Mutta siellä Söderström tekeekö pienen ohjausvirheen? Tämä raju aallokko, joka täällä on tällä kertaa, se aiheuttaa pulmia tuolla, kun rata on sillä tavalla, että nyt kun mennään todellakin myötätuuleen ja hetken kuluttua käännetään vastatuuleen, silloin ollaan ongelmissa, kun Söderström tulee sisäpuolelle, mutta Falin kuittaa tuolta ulkokautta ja katsokaa, siinä menee Jim Takman, joka on tuossa keskellä, punainen vene, ja hänet ohitetaan kierroksella tässä vaiheessa. Venettä tulee molemmin puolin siellä. Takmankin tullaan ohittamaan kenties kierroksella tässä. Siinä siis Jim Takman, tässä Jouni Falin lähempänä kameraa. Ja Takman antaa varmastikin tilaa sieltä. Falin vetää ulkokautta, Söderström sisäkautta. Ja rajua kapinaa käydään. Ja onko ratkaisu tuossa, että Falin pääsee tuolta ulkokautta ja pääsee nyt sitten tavallaan sisäradalle tuohon myötätuuleen? Ei, kyllä Söderströmkin tulee sieltä rajusti ohi ja Jim Takman tulee noin ohitettua kierrokselle ja nyt taistellaan rajusti. Söderström tulee sisäpuolella, Falin ulkopuolella. Kumpiko heistä ottaa tämän Haikon kisan voiton? Ulle Martin antaa varmasti tilaa tuossa. Söderström koittaa sisäkautta, mutta ei pääse. Falin tulee ulkokautta ja saako paremman vauhdin sieltä? Jouni Falin tulee ja tulee todella rajusti. Tulee tuossa maaliviivan kohdalla. Tulee Jouni Falin, tulee edellä. Kenneth Söderström 10 metrin päässä. Ja näin Jouni Falin ylittää ensimmäisenä tuon maaliviivan. Ja on Haikon mestari mallia 99. Herrat nyt vielä painavat sitten siellä miljoonaa keskenään menemään. Sen verran rajua oli tuo kilpailu, että siinä ei sitten välttämättä nähty sitä, että oltiinko maaliviivalla vai ei. Mutta Jouni Falin voitti siis tämän kilpailun ja voittaa sen, voidaan sanoa todellakin karvan mitalla. Ero näkyy tässä samana, mitä se tuossa on. Elikkä siinä Jouni Falin, Haikon Hermanni mallia 99 lähikuvassa ja Kenneth Söderström sitten herra numero 26 hallitseva Suomen mestari. Kolmantena Haikon kisassa on numerolla 63 ajanut Anders Forsström ja neljäntenä numero 22 eli Jim Takman, joka tarkoittaa sitä, että taistelu Suomen mestaruudesta kiihtyy ja käy entistä rajummaksi kisa kisalta. Seuraava SM-kilpailu nimittäin tulee ratkaisemaan kaiken. Silloin ollaan Imatralla ja aika tulee olemaan elokuun puoliväli. Sitä ennen ajetaan kuitenkin maailmanmestaruudesta tuolla Jyväskylässä elokuun puolivälissä. Ja siitäkin te tulette katsauksen tämän filmin loppupuolella näkemään. Mutta nyt ollaan siis siirtymässä tuonne Imatralle, kun siinä Haikon Hermanni saa sen kierroksen, joka kotivesillä kuuluu sankarille. Ja sitten mennään palkintojen jakoon. Ja niin kuin kuulette, siellä on kuuluttajakin huutanut äänensä käheäksi, kun Jouni Falin saa Hotelli Haikon ja kotiseuransa edustajilta Haikon Hermannin ja mestarin pokaalin. Ja herrasmies kättelee tietysti kaikki kilpailijansa, paitsi sen, että halaa tietenkin Kaunotar Meeri Painio. Kättelee ensin tietysti urheilija, sen jälkeen tulipa tänne paikkaa tässä ja kansa vahtii puhe. Eikö tässä vaiheessa urheilijoita kiinni? Kilpailuihin on järjestetty rataosuudet loistavat. Lamajamme tiellä ja Sipoon susissakin sulkesuudessa. Jouni Falin
Näin. Voitaisiin sanoa, ne on eri miehet, jotka puhuu ja eri miehet, jotka tekee. Siinä siis Jouni Palin lähimpänä kameraa. Ja sitten ollaankin Imatralla. Kauden viimeinen SM-osakilpailu. Ja startti tapahtuu siinä Kenneth Söderström lähimpänä kameraa ja nyt taistellaan Suomen mestaruudesta sitten tosissaan. Jouni Palin, mainio startti, Anders Forsström siellä vierellä ja mahdollisuus Suomen mestaruuteen vielä ainakin Kenneth Söderströmillä, Jouni Palinilla. Tiukka se on. Kimta. Se riippuu nyt miten Takmani ajaa, se on ihan siitä. Joo, jos Takman jää nelonen tai huonompi, niin silloin on suuri mahdollisuus, että mennä voittaa. Kyllä se on aika pahasti kattula taas tänä vuonna. On ollut niin paljon vastakäymisiä, että kai ne kohta pitäisi tää loppuukin kausikin. Kuski tän. Mikä tilanne? Tilanne on nyt, voisi sanoa, että hyvä. Näiltä olisi voinut aikaisempaakin mennä vähän paremmin. Joo. Semmonen tapaus. No onko sulla mihin mahdollisuus? Niin, no en mä tiedä. SM on varmaan kolmas siellä. Ei tässä kilpailussa käy yhtään mitään. Ei oo tullut laskettua pisteitä. No se äskeinen erähän meni jumalat niinku ajoiko se vähän riskin päälle? Ei, vehkeet pelittiin vähän paremmin, niin oli ihan kiva ajaa. Se kulki tosi hyvin. No, voisi se parempikin mennä, mutta täytyy olla tyytyväinen siihen mitä on. Tilanne on nyt. Kyllä mä vissiin saan ne pisteet takaisin vielä huomenna. Uskon niin ainakin. Pitää vaan pitää syödessämme Palin takana, niin se homma siinä sitten. Mikä siellä sun pitää vähittäin ajaa? Sitä mä en tiedä, pitää vähän laskea. Pitää pisteet tilanne on nyt hyvä. Kolmasta neljästä riittää. Onko nyt vehkeet kunnossa? En tiedä. Kai ne vissi on, mutta vähän vissi on oma vika nyt voi tarvitse. Se on lähtö, mitä epäonnistuu koko ajan. Me suutiin tyhjää viikaa. Mikä sun on tilanne pisteessä? Mä en oo kuule niitä laskenut vielä. Joo. Jos sä SM tarkoitat. Joo. No SM:ssä mä oon tällä hetkellä niin 4. Onko sun mahiksi mitalleita? Ei ole. Mä en oo ajanut 5 kilpailusta, kun 3 mä oon jättänyt 2 ajamatta kokonaan, niin siinä on niinku mahikset. Ai se eikö on praat? Ei, kyllä itse. Sulla on samat säädöt kuin Jukka. No niin siellä, se on heitänyt tänne. Ei. Eikö? Ei. Kulkuuko vielä enemmän? Ei, kyllä se huonommin kulkee. 1,5 sekuntia per kierros. Kyllä tää on paljon huonompi kone. Onko tää rata minkälainen aja? Ihan hyvä rata mun mielestä. Ja hyvä keli. Vielä vaikka vähän vettä, ei se haittaa. Et ensimmäisen ajetun päivän jälkeen. Ja sitten ollaankin jo seuraavan päivän aamussa. Ja samaan aikaan, niin kuin lipuista näette, Imatralla ajettiin myöskin O250-luokan Euroopan mestaruusosakilpailu, joka meillä oli ilo nähdä. Ja tässä kisakylää. Siinä Jouko Paasosen vene. Mitenköhän yö tuli nukuttua? Toivottavasti tällä ryhmällä ei ole tänäänkään töitä, eli ensiapuryhmämme. Ja sitten päästään kuuntelemaan herrojen mietteitä nukutun yön jälkeen. Mikä on viimeisen erän taktiikka? Onko se voittosijoitus vai? Pitää saada 4 siellä ja pitää Palin takana, niin sit saa siinä. Suomen mestaruus. Niin, toivottavasti. Tää nyt niin paha nytkään. Jos tulee 3. jänne, niin se on ihan hyvä. Mä oon tyytyväinen siihen. Mikä on viimeisen erän taktiikka? Kaasupohja ja menoksi. Haetaanko sijoitusta voittoa? Täysillä mennään, ei mitään. Hölläillä. Loppuun asti. Mitä on viimeisen erän taktiikka?
Lähdetään sitä piikkiin ja sitten pidetään se paikka. Ja sitten tullaan sit muiden perässä. Joko tai. Jos se tällä kertaa... Mikä on tää viimeisen erän takti? No, mä menen kyllä vaan mukaan sekoittamaan pakkaa. Mitään mahdollisuuksia ei enää ole tähän kisaan. Katsotaan nyt. Mestaruuttaan mä yritän puolustaa. Se on ihan miten Takmani ajaa nyt viimeisessä erässä. Katsotaan miten käy. Kaikki on vielä mahdollista. Jos saa puolustettua mestaruuden tai jos hävii sen tänä vuonna. Kyllä se huonot näyttää ainakin tässä vaiheessa. Ja sitten ollaan siinä ratkaisevassa kohdassa erässä siinä Kenneth Söderströmin vene. Ja nyt ratkeaa siis Suomen mestaruus 99. Ja niin kuin huomasitte, hiukan oli herrojen mietteet yön aikana. Kellä sitten synkistyneet, kellä sitten parantuneet. Ja kaikki valmista. Ja sitten lähtee tuolla kuvan vasemmassa reunassa todella rajusti liikkeelle. Forsströmillä ei ole SM-kultaan mahdollisuuksia, mutta tämä herra haluaa myöskin ajaa todella kovaa. Sipoon susi on valmis taisteluun. Viereltä lähti siellä Jouni Faliin. Ja mitä siellä tapahtuu? Valkoinen vene siis Faliin, punainen vene siinä vierellä, joka tulee kärjessä, on Anders Forsström, sitten Jouni Faliin ja siellä vierellä Jim Takman. Siinä kaksi rajuinta SM-kullan tavoittelijaa vierekkäin ja Imatralla ollaan siis Vuoksella. Ja missä on Kenneth Söderström? Missä on viime vuoden mestari? Kenneth Söderström on ikävä kyllä leikistä poissa. Hallitsevan Suomen mestarin laitteet pettävät tässä ratkaisevassa erässä ja tekniikka ei anna mestarille mahdollisuutta puolustaa tuota titteliään, mutta SM-mitali on kylläkin tulossa ja siinä tulee siis Jim Takman, joka on siirtynyt kärkeen tuolla. Ja jos Takman tuon paikan pitää, on Suomen mestarin nimimallia 99 Jim Takman, Guarana Motorsällskap ja Sippo. Toisena siinä ajaa tällä hetkellä myöskin punaisella veneellään Anders Forsström. Ja sehän tarkoittaa sitä, että se sitten rokottaa hiukan Jouni Faliinin mahdollisuuksia myöskin tuohon hopeamitaliin. Koska siellä tulee sitten Faliin ja Faliinin perässä taitaa tulla siellä Arto Landén, joka tuon ensimmäisessä SM-kisassa rajun nurinmenon jälkeen on tehnyt mahtavan paluun näille areenoille. Kyllä täytyy miehelle nostaa hattua, huimaa kyytiä ja ei muuta kuin hanaa. Ja siinä siis tämän erän 2. ja 3. Ja tarkoittaa sitä, että jos Anders Forsström pitää tuossa Jouni Faliinin takanaan, se tarkoittaa sitä, että jos Jim Takman voittaa tämän erän, on Suomen mestari Jim Takman. SM-hopeaa tulee silloin ottamaan Kenneth Söderström ja SM-pronssi menee sitten Jouni Faliinille. Elikkä pienestä se on kiinni. Tässäkin hommassa, kun isot pojat kilpaa ajaa. Saati sitten monessa muussa hommassa. Siinä Team 88, töpseli irti edelleen ja Arto Landén. Siinä Puulasportin mies, Jyväskylän veneseuran Jouko Paasonen, joka tuossa haastattelussa sanoi, että kun jäi 2 osakilpailua ajamatta, niin ei riitä pisteet SM-mitaleille. Mutta kenties seuraavalla kaudella. Paasonen on kova luu. Ja Paasosen tallissa muuten sitten kasvaa nuoria kilpailijoita, joista saattaa tulla sitten vielä kovempia Paasosia. Saapa nähdä, tulevaisuus näyttää. Mutta nyt siis ratkotaan kauden 99 Millenniumin viimeistä Suomen mestaria. Ja onko mestarin nimi sitten Jim Takman? Siltä näyttää ainakin tällä hetkellä, kun Jouni Faliin koettaa siellä
karistaa Anders Forsströmiä kannoiltaan. Forsström tulee kuitenkin siellä ulkopuolella. Ja tällä hetkellä sitten näyttäisi siltä, että Wallinin mitalin väri saattaisi olla jotain muutakin. Mutta Jim Takman kulkee kohti kauden 99 yhtä päätavoitteistaan. Tietysti maailmanmestaruus on myöskin miehen silmissä siintänyt koko kauden ajan. Mutta siihen me palaamme hiukan myöhemmin. Tässä samassa ohjelmassa. Tässä 22. Yamaha perässään ja kuljettajan nimi Jim Takman. Pennzoil lukee tuossa komeasti veneen kyljessä. Ja punavalkoiset värit, ne siivittävät tällä hetkellä Vuoksen aalloilla. Tällä kertaa aika hyvässä kelissä kuitenkin Jim Takmania kohti ensimmäistä Suomen mestaruuttaan. Formula 4 S850 luokassa. Ja jos tuosta unelmasta tulee totta, kyllä sen nuorelle miehelle varmasti mielellään suo. Ja näin siinä tultiin sitten maaliin, sillä ruutulippu on siellä. Jouni Wallin joutuu ikävä kyllä antamaan periksi. Tässä on Suomen mestarimallia 99 ruutulippu. Siinä iloinen tuulettaja. Jos se tiivisti petti taas. Ei tehot häipy, niin sanotusti. Tää on tämmöstä. Mikä siellä nyt tuli? En tiedä vaan, kone vaan temppuilee kanssa. Pitää nyt mennä kotiin selvittää taas ensi vuotta vaan. Löytää vähän uusia kujeita. Se on nyt niin vaikea sanoa, mitä siinä menisi. Jäi vaan ilman bensaa ja siihen se sitten melkein pysähtyi. Turhaan sitä rikkoo konetta sen enempää kuin huomasi, ettei toimi. Sen takia mä jätin leikin kesken tuossa viimeisessä erässä. Oliko tää sun eka kautis? Joo. Se alkoi vähän hurjasti. Näin vaan sanoa. Se on vaan vaikea parantaa. Niin. No mitä ensi kaudelle nyt on suunnitelmia? En mä tiedä vielä. Täytyy nyt katsoa. Se on ihan vaikeeta voittaa ensi vuonna. On du ska köra. Kun tää toinen tiimi on mukana silloin vielä. Ei oo uskoa puuta. Ei. Mä toivon, että mä voittaa. Elikkä Koivula ei saa konetta käymään, mutta me seuraamme tuonne ensimmäiselle pojulle. Koivulan kone ei suostu käynnistymään tällä hetkellä. Kärjessä kääntää siellä Toni Suuström, sitten tulee sieltä aivan tasarinnoin, ja nyt tulee sitten Liikainen, täytyy omassa punainen valo palaa, elikkä Koivula ei...